Joo, mulla oikeastaan oli kuin kaksi erilaista otsikkoa tästä mun esityksestä, ja eli haittojen ehkäisy yhdistämisen tavoitteena ja sitten rahapeliyhteisöjen fuusion seuraukset, mutta oikeastaan mä nyt sit yhdistin tähän ne kaksi otsikkoa diaan, mutta näkökulma on oikeastaan laajempi kuin nämä ja pyrin myös sitten osoittamaan tässä esityksen aikana sen että on hyvä tarkastella tätä muutosta nyt sitten laajempana kokonaisuutena kuin yhdistämisenä tai fuusiona. Mutta ensin lyhkäisesti siitä, että miten tämä haittojen ehkäisy liittyy rahapelipolitiikkaan yleisesti. Puhuttiin nyt sitten fuusiosta tai mistä tahansa rahapelipolitiikan kehittämisestä tai sen toteuttamisesta. Meillä on ollut Suomessa jo 60-luvulta lähtien rahapelipolitiikassa linjaus siitä, että rahapelien tarjoaminen ei ole mitä tahansa taloudellista toimintaa ja tulojen hankkiminen ihmisten pelihalua hyväksikäyttäjän on sallittu vain rajoitetussa määrin. Sitten EU:n myötä EU on asettanut raamit tälle kilpailun rajoittamiselle ja EU:n tuomioistuimen oikeuskäytännön mukaan haittojen ehkäisy on ainoa kestävä peruste tämän kaltaiselle monopolille, mikä meillä on, ja näiden politiikkatoimien tulee sitten olla myös kaikkinensa perusteltuja haittojen ehkäisyn näkökulmasta. Siellä on näiden sosiaalisten haittojen lisäksi mainittu myös kuluttajan suoja ja rikollisuus, mutta voi sanoa, että nämä sosiaaliset, taloudelliset, terveydelliset haitat, mitkä tähän liikapelaamiseen yhdistyy, niin on siellä keskeisimmällä sijalla näistä perusteluista. Ja se tarkoittaa sitä, että monopoli ei voi harjoittaa rahapelitoiminnan voimakasta laajentamispolitiikkaa yllyttämällä ja rohkaisemalla liiallisesti kuluttajia osallistumaan rahapeleihin. Ja tässä tullaan nyt tietysti myös siihen kanavointikysymykseen, eli tässä on ne raamit ja rajat, mitkä sille tulee, eli kanavointi ei voi ylittää tätä tavoitetta. Tämä on aina ensisijainen, ei voida tarjota rajattomasti, vaan kohtuudessa ja rajoittain, muuten järjestelmän pohja ei ole kestävä. Ja EU:n myötä myös sitten tämä tuottojen kohdentuminen yleishyödyllisiin tarkoituksiin, mikä historiallisesti on ollut yksi kansallisesti usein esille nostettu peruste Suomen järjestelmän ylläpitämiselle, niin ei ole semmoinen peruste, millä tämän kaltainen järjestelmä voi olla perusteltu. Eli järjestelmän pääasiallinen tavoite ja tarkoitus on ehkäistä haittoja, ei kerätä rahaa edunsaajille. Ja tämä on syytä pitää mielessä, ja järjestelmän toimeenpano ja kehittämisen tulee kaikkinensa nyt sitten olla perusteltua tästä näkökulmasta. No, mikä tämä STM:n tehtävä sitten tässä haittatodellisuudessa on? Rahapelihaittojen ehkäisyn kokonaistehtävä kuuluu sosiaali- ja terveysministeriölle, ja ministeriön tehtävä on määritelty arpajaislaissa, ja se on seurata haittoja ja tutkia haittoja ja kehittää ehkäisyä ja hoitoa. Operatiivisesti tätä tehtävää hoitaa THL, mutta sitten myös osa tätä tehtävän toteuttamista on rahapelien toimeenpanosta aiheutuvien haittariskien seuranta ja arviointi, joka on arviointiryhmän, asiantuntijoista koostuvan ryhmän muodossa käynnistynyt sosiaali- ja terveysministeriössä syksyllä 2016. Ja siellä tämän työryhmän tehtävänä on arvioida rahapelituotteita ja rahapelien jakelua ja sitten näihin edellisiin kytkeytyviä erilaisia saatavuuteen vaikuttavia toimenpiteitä. Muun muassa tämä pelirajoituskokonaisuus on yksi, mitä ryhmä on tarkastellut. Rahapelihaittojen ehkäisyn tehostaminen ja haittojen vähentäminen nyt sitten tässä käynnissä olevassa uudistuksessa. Mennään siihen, mitä tähän asti, eli uudistusta tulee tarkastella laajemmin ja pidemmällä aikavälillä kuin pelkästään fuusiona tai arpajaislain muutoksena. Mä puhun tässä nyt ykkös- ja kakkosvaiheesta, vaikka Jukka hyvin toi tuossa esille, että oikeastaan paremmin tässä tulisi nyt puhua kolmos- ja nelosvaiheesta.
vaiheesta. Ja tämä laajempi näkökulma on tosiaan tarpeen sen takia, että tässä ei nyt, että fuusio sinänsä ei ole tapa lisätä, tehostaa haittojen ehkäisyä. Se ei ole sinällään hyvä tai huono asia, vaan kyse on siitä, että millä tavalla tämä uudistus toteutetaan, ja lopputulos riippuu sitten siitä, miten se viedään läpi. Tarkoitus ei ole yhdistää pelitoimintoja, vaan tarkoitus on vahvistaa suomalaista rahapelijärjestelmää ja haittojen ehkäisyä. Ja yksiselitteisesti tavoitteeksi on asetettu tämä haittojen tehostaminen ja haittojen kääntäminen laskuun. Arpajaislain ykkösvaiheessa tai Jukan mallin mukaisesti kolmas vaiheessa fokus oli aikataulusyistä rahapelitoimintojen yhdistämisessä, jotta uusi veikkaus pääsi aloittamaan toimintansa 2017 vuoden alusta, mutta jotain sentään on sellaista, mitä voi haittojen ehkäisyn tehostamisesta tässä ykkösvaiheessa nyt sitten mainita. Tässä on tätä konkretiaa koottu nyt ne asiat tähän ykkösvaiheen toteutukseen johtaneesta hallituksen esityksestä, joissa on haittojen ehkäisy mainittu. Tässä on nyt hyvä muistaa se, että nämä ei ole suoraan semmoisia toimenpiteitä tai mainittuja asioita, jolla suoraan olisi haittojen ehkäisyä tehostava vaikutus. Osa näistä on semmoisia, että se käytännön toteutus on vielä kesken tai saattaa olla myös sitten haittariskiä lisäävää vaikutusta, mutta nämä on ne asiat, jotka hallituksen esityksessä on sitten haittojen tehostamisen osalta mainittu tekijöinä. Eli ensin valtiovallan ohjaussuhteen vahvistaminen ja siinä erityisesti omistajaohjauksen muutos ja siinä valtioneuvoston kanslialle omistajaohjauksen siirtyminen. Sitten haittojen käsitteen kattavuutta laajennettiin, eli siellä on sosiaalisten ja terveydellisten haittojen oheen sitten lisätty taloudelliset haitat mainittu myös, joka sitten osaltaan nämä on ehkä enemmän semmoisia, enemmän teknisiä, mutta ei kuitenkaan vailla merkitystä. Ja samoin lain soveltamisalaan, kun puhutaan arpajaislain tarkoituspykälästä tai yhtiön tehtävästä, niin sinne on haittojen vähentämisen oheen lisätty haittojen ehkäisy tehtäväksi. Ja rahapelaamisesta aiheutuvien ongelmien sijaan sitten on viittaus laajemmin haittoihin 52 pykälän osalta, eli laajempi näkökulma tähän haittatarkasteluun. Ja sitten tiedonsaantioikeuden laajentaminen, se pykälä 53 siellä laajennettiin koskemaan tätä rahapelien toimeenpanon arviointia. Ja myös sitten puhutaan tästä rahapelien toimeenpanoa arvioivasta ryhmästä, mainitaan sen merkitys osana tätä haittojen ehkäisyn tehostamista. Painotetaan rahapelihaittojen seurantaa ja seurantamittareita yleisesti, sitten arpajaishallinnon uudistamista ja resurssointia nostetaan esille, sitten rahapeliasioiden neuvottelukunnan tehtävää on muutettu ja laajennettu, ja yhtiölle on nähty tarpeelliseksi myös tästä haittatehtävästä käsin hallintoneuvoston asettaminen. Ja valtioneuvoston kanslialle on määritelty vastuuta sitten haittojen ehkäisyn ja vähentämisen tavoitteiden määrittelystä yhdessä muiden ministeriöiden kanssa. Yksi yhteiskuntavastuuohjelma on myös nähty positiivisena asiana verrattuna kolmen erillisen yhteiskuntavastuuohjelman sijaan. Sitten palkitsemisjärjestelmä Veikkauksen johtoon, siinä tulisi huomioida tämä yhtiön erityistehtävä toimeenpanna pelit siten, että haittoja ehkäistään ja vähennetään.
vähennetään ja vastuullisuuskäytäntöjen yhtenäistäminen kaikkinensa, eli tämä pelirajoituskokonaisuus on tässä yksi merkittävimmistä kohdista, ja pelikulutuksen seurantavälineet ja myös sitten yhteen pelitiliin siirtyminen, joka sitten toisaalta on myös tämmöinen hyvä esimerkki tämmöisestä kaksoisvaikutuskuviosta, eli se ei yksiselitteisesti, yksi pelitili ei ole hyvä asia, vaan siinä sisältyy sitten myös riskejä. Mutta kun puhutaan fuusion seurauksista, niin tästäkin näkee nyt sitten, tässä on sitä konkretiaa siitä miten on päästy toteuttamaan ja missä aikataulussa, niin nyt on liian varhainen vaihe vielä kovin pitkälle mennä näihin vaikutuksiin. Eli pelirajoituskokonaisuus tuli joulukuusta alkaen voimaan sitten täysimääräisenä ei ole vieläkään, eli siellä on tiettyjä siirtymävaiheita, jotka vaikuttaa siihen, että nämä ei vielä ole tehokkaasti toiminnassa haittojen ehkäisyn näkökulmasta. Ja samoin yksi pelitili sitten on tullut vasta sittemmin voimaan, eli vaikutusten arviointi jää sitten pidemmälle arvioitavaksi. Mä en nyt näihin mene sen tarkemmin. Tarkemmin nyt sitten enemmän näkökulmaa tuonne tulevaisuuteen, eli mistä sitten tullaan saamaan välineitä arvioida vaikutuksia, mitä on semmoista mistä ammennetaan ja on ammennettu siihen kakkos- tai nelosvaiheen uudistuksen tarpeisiin. Tässä on lueteltu näitä. Sainikin muun muassa jo esitteli näitä THL:n STM:lle tekemiä raportteja, joista saadaan ja on saatu jo hyviä ajatuksia siitä, mitä kakkosvaiheessa tulisi tehdä. Sitten on rahapelikyselyt, mainitsen, siellä on joulukuussa 2017 julkaistiin nämä ensimmäiset raportit, joissa arvioidaan tätä lähtötilannetta, eli ennen peliyhtiöiden fuusiota tilannetta, ja tällä hetkellä kerätään uutta aineistoa, saadaan sitten seurantatietoa näistä vaikutuksista. Sitten on väestökyselyt, tilannekatsaukset, pelirajoituskokonaisuuden vaikutusten seuranta käynnistyy nyt sitten tässä huhtikuussa, saadaan ensimmäistä kertaa aineistoa siitä, että minkälaisia vaikutuksia tällä on ja minkälaisia mahdollisia muutoksia sinne sitten tarvitaan. Ja myös Veikkauksen peli- ja pelaajadatan hyödyntämistä kehitetään ja ehkäisyn ja hoidon kehittämisen ja toimeenpanon arvioinnin tarkoituksiin nyt erityisesti myös tässä arviointiryhmässä on kehitelty tämmöistä mallia, miten voidaan paremmin hyödyntää dataa. Ja meillä on itse asiassa hyvin paljon THL:ssä alkoholitutkimussäätiön rahoittamissa tutkimuksissa ja Helsingin yliopistossa on käynnissä tällä hetkellä runsaasti erilaisia tutkimuksia, joista saadaan seurantatietoa näistä vaikutuksista sitten tulevaisuudessa. Mutta nyt täytyy kovasti alkaa vissiin tiivistämään tätä. Meillä on aikataulu hyvin tiukka, mutta tulevaisuuteen katse sitten. Meillä on hyvin selkeä tavoite, siis se on varmasti tullut tässä selviksi. Toimenpiteitä tulee täsmentää. Eli rahapelihaittojen määrä ja vakavuuden vähentäminen on tämän uudistuksen tavoite. Ja tavoitteen saavuttaminen vaatii sitten ehkäisevän ja korjaavan työn kehittämistä hyvin laaja-alaisesti ja pitkäjänteisesti. Ja osa tulevista toimenpiteistä, joita tarvitaan, on lyhyemmän tähtäimen toimia ja osa on pidemmän tähtäimen toimia. Ja osaan liittyy säädösmuutoksia ja osaan sitten tämmöistä ihan nykyjärjestelmän puitteissa toimimista. Tässä on, mä hyppään nämä yli, tässä on koottu hyvin samoja ajatuksia, mitä Sainikin toi esille. Paljon THL-raportit on ollut näissä pohjana, minkälaisia STM:ssä on noussut esille nyt sitten erityisesti tätä RPSL:n kakkosvaihetta tarkasteltaessa. Siellä on pakollista tunnistautumista, saatavuuteen vaikuttamista, Veikkauksen tulisi tarkastella mahdollisesti velvoittamista aktiivisiin toimenpiteisiin tämän kulutuksen keskittymisen vähentämiseen, arviointiryhmään liittyviä
ehdotuksia. Mutta ehkä menen nyt sitten tähän viimeiseen diaan, eli kootusti voi sanoa, että tämä uudistus tarjoaa hyvän potentiaalin haittojen vähentämiselle. Tavoitteet on asetettu hyvin, mutta niiden saavuttaminen vaatii vielä työtä ja toimenpiteitä, ja varsinaisesti sitten nämä vaikutukset varsinkin pidemmällä aikavälillä jää nähtäväksi, että tämän kaltaiset myös ylipäätään, kun puhutaan haitoista, niin ne vaikutukset ei näy saman tien, vaan tarvitaan aikaa. Ja rahapelihaitat tulee tosiaan saada käännettyä tähän tavoiteltuun laskuun, ja siihen nyt sitten mainitsen kolme asiaa, joiden toteutuessa ollaan varmasti hyvällä tiellä. Eli tarvitaan sitä hallinnon alojen välistä yhteistyötä, mistä oli mainintana esimerkiksi tämä valtioneuvostotason linjaus ja siihen perustuva ohjelma, eli päämääriä ja tavoitteita, jotka ei ole ristiriidassa keskenään, eli on yhteensovitettu näitä järjestelmään kohdistuvia erilaisia tavoitteita. Tarvitaan lisää tutkittua tietoa ja tiedon hyödyntämistä sekä ehkäisevän että korjaavan työn toteuttamiseksi että tueksi. Ja tässä haluan nyt sitten nostaa erityisesti tämän peliyhtiön datan, jonka käyttö haittojen ehkäisyn ja hoidonkin kehittämiseen on sellainen, missä me ei olla vielä päästy alkua pidemmälle. Et siellä on runsaasti aineistoa, jota me voidaan hyödyntää sekä esimerkiksi näiden pelirajoituksien hyödyn ja pelaajan omaehtoisen arvioinnin ja oman pelaamisensa hallinnan tukemiseen. Ja sitten lopuksi rahapelien kysyntää ja tarjontaa vaikuttavia toimenpiteitä, eli minkälaisia ne pelituotteet on, miten me voidaan kanavoida pelaamista vähemmän haitalliseen pelaamiseen, mikä se pelirajoituskokonaisuus on, minkälaisia muutoksia sinne tulee. Ja tähän liittyy sitten paljon tietysti myös se, että miten tämä ulkomaille pelaaminen ratkaistaan, miten se sillä puolella kokonaisuus kehittyy ja minkälaisia ratkaisuja sitten tähän löydetään, jotta kanavointi ei tule väliin ja vaaranna tätä yksinoikeusjärjestelmää. Mutta mä päätän tähän. Kiitos.